No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin. En tiedä miksi 7,5 näppäässä vaan. Mulla on vähän näppäässä, en tiedä mistä se johtuu. Ei tässä nyt yhtään ei tietoa siitä, että miksi noin alhainen on tuo FPS-taso. Ihan käsittämätön. Mutta ei se mitään anneta se häiritä, että parempi taso, alhainen CPU-sta 14% nyt ollaan käytössä. Aika alhainen ääni, en tiedä. Laitoin ton mikrofonin vahvistuksen 30%, koska en tiedä mistä johtuu sitten se, että ei ole oikein kuulunut se ääni kunnolla, kun puhunkaan, niin se ei kuulu ääni oikein. Täytyy kaiutin panna kauhean kovalle sitten. Panin semmoisen Windows 7 kautta siis sellaisen vahvistuksen tähän mikrofonille lisää. Joo, meillä on tänään vuorossa The Vesti-pelistä kolmasosa. Tämä ei ole viime viikolta jäi, kun jäi näitä viime viikolta videoita tekemättä, niin olen siirtänyt sen tälle viikolle. Viime viikon kolme videoa jäi tekemättä viime viikolla, niin ne kaikki videot tälle viikolle. Ja katsotaan sitten, että jos tällä viikolla saisi, niin ei laiteta sinne vielä sinne vapaa viikolle, vaan pannaan, että yritetään tässä pysyä aikataulu silti. Mutta tuolla SimCity-puolella menee latausaika oli 5 tuntia, että saan pelin varattua. En jaksanut sitä tässä alkaa lataamaan yön aikaa. Tai 2 tuntia, noin 3 tuntia ainakin. Mutta pelataan tätä The Vestia nyt sitten. Ja SimCity, joka on tuolta Originin sivulta, niin sen lataaminen, niin pistää 3-5 tuntia, niin lataan sen sitten lopuksi tässä jo aina silloin, kun olen aikataulusta edellä. Niin niitä semmoisia latauspelejä. No, tämä on tehty jo tässä, näkyy olevan vielä onlineissakin. Nyt lähdetään sitten, mähän unohdin tuossa. Mä täytyy palata takaisin tohon, mä näen sen aina sitten tilanteen, kun tää on sellainen peli, niin ei mun tarvitsekaan katsoa 2 minuuttia. No mennään tässä katsoa, missä tilanteessa on The Vesti-peli. Tämä on 3804 videon numero, ääni on poissa ja ääni takaisin tonne. Mikäs tää? Täällä on joku kollektio, se on tommosen. Pannaan se nyt semmonen meille, joku aktiivi bonus. Vaikka en ole paikallakaan ollut. Joo, missä se, onks mulla vielä kylä itse, missä? Joo, no joo, okei. Okay. Tossa kun mä nukun edelleen, mä oon nukkunut ties kuinka kauan täällä. Missähän mun se, tuolla on Koali. Koala Ritke-niminen peli, pelaaja. Missä mun kylä on? Mulla on jossain oma kyläkin, mutta mä en muista nää. Oho, ei me semmosia. Missähän meidän oma kylä on? Onks toi Wirebugsi meidän kylä? Members. Ei kun nää ei ollu semmosia, nää on montako pelaaja jossakin paikassa kylässä on, niin ollaan nukuttu tuolla ulkona. Tehdäänkö me tätä jopsi? No joo, pannaan tästä. Mites tää voisi nyt tehdä? Keräilepäs tommosia vaikka. Mites se tekee? Mitä mä tässä painan sitten? Startista vaikka. Okei, nyt se heräsi. Tai siis sitä 12 minuuttia. Jotain se hakkaa 12 minuuttia. En tiedä, mitä se tekee. Mitä se tekee tässä? No niin, jotain se teki. Oo, se meni nukkumaan. Mä sain jonkun pitosta. Mulla on 15. Mä olen näin taas levelis, mä taas olinkaan. Onks tää leveli? Ois mä 7 leveli. Toikos se leveli on? 200, en tiedä. Mitähän täällä muuta voisi tehdä? Tossa olisi jopsi. Spiari 2. Mitäs täällä olisi kalastamaan. Mennään kalastamaan vähän. Nyt se lähtee kalastamaan tonne. Tuolta se taapertaa kalastamaan. Se hankkii jotain pisteet johonkin juttuun. Se tekee taas 15 sekuntia sitä. Mä haluaisin tietää, mikä tää on. Tää on mun tavaraluettelo. Mulla on tommonen paita. Mä saan ostaa sitten erilaisia asioita vai? Hattu. Mun täytyy mennä joku kauppaan varmaan. Tässä on joku kannustin. Mihinkä mä laitan?
kannukset. Oho, se saa laittaa tohon kannukset. Mulla oli niitä yksi. Toikin varmaan ihan hyödyllinen toi, kun laitan ton kannuksen tonne. Alright. Se on siinä. Mites täällä taas? Saanko sitä tehdä täällä jotain? Täällä on possuja. Mennään tätä tekee possutarhalle. Nyt se kävelee sinne possutarhalle. Possutarhalle tekemään myös kylisoo jotain tyyppejä. Me ei varmaan niihin mennä. Mä oon nukuttu tuolla ulkosalla hyvä. Ei kukaan ryöstänyt meitä. Katsos oma tommonen. Tässä on mä jotain noin. Tuli sit taas tilalla. Mites tuo viljapellus on? Oho. Joku ei tykkäis varmaan hyvää, jos mä hataan viljaa. Mennäis tonne hakemaan viljaa. Ei ne huomaa mitään. Nukkuu. Ketee on? Tehdään siellä, siellä se hakkaa jotain taas. Ystävät. Ja tää traksin taistelu on semmos semikulta tai kun se lähtee. Alright, mites meillä on tota... Meillä on tilanne nyt. Ketä on tää? No niin, siinä on heal pointsit ja sitten siinä on energia. 4. 27 pelaajat, jos on 30 pelaajat. Ketä on 27? En tiedä. Taas me tästä. Taas tommonen. Tiedän mitä me tehdään sen 12 sekuntia. Tää on ihme peli. Mä en oikein tästä bestia. Mä en oikein ymmärrä sitä vieläkään. Tässä vedetään tää tonku saa täyteen, niin saa uuden leveli. Taas nostettiin vähän se edespäin. Tää oli muuten joku, täällä on joku uusi, mikä me päästään nykyään. Saadaan tehdä tämmöstä. 15 sekuntia startti, mutta siinä on pitkä kävelymatka. Siellä päästään puita hakkaamaan tai. Saadaan sinne vähän puuta, me saatiin sieltä. Sieltä hakkaa nyt puuta. Mulla ei ollut puuta aikaisemmin. Saadaan tarpeellisia puita jo. Noin. Meneis näin meidän varastoon näin puut. En tiiä. Ei ole kuule puita. Mitä tässä oli? Tässä on kahvia meillä on. Jotain ne menee täällä puut. Mites tää asettu on? Ei, tää on ase. Meillähän on ase. Eikö se pitkä ase? Tuommoista meillä ei ole se pitkä ase. Entä setsoni? Ei ole sitäkään. Entäs vyö? Ei ole semmoistakaan. Entäs hevonen? Onko tää hevonen? Ei se tossa hevonen. Ei ole semmoistakaan. Onko me pitäis vaan jostain kaupungista hankkia se. Katsotaanko, että me ei viittää tästä. Me saamme meille pukkoon. 91 leveli, 50 leveli, 41 leveli, 12 leveli. Tuolla 6 leveli on raportsia. Mitä tää on? Perriersi, en tiedä. Perriersi, mitäs tää muuta me saatas? Mikä toi on? Onks toi auki? Kävelläis tonne, ei oo auki. Ei kävel. Mennäis me... Mikäs tää on? Onks tää muut tuolla? Lampa. Otetaan sit lampait siitä. Pitkä kävelymatka. Se vaan kestää vähän aikaa. Otetaan, se voi kävellä meren. Tossa veden... vetten päällä. Veden päällä kävelee. Siellä se haltaa tulla. Noin. Mitä me sinne saa? Mitähän nää? Saluuna. Jossain on saluuna. Saluuna. Salu soppi. Noin. Saatiinko me varastoita lisää? Meillä on 10 lampaa puolia. Vai mitäs me voisi sitten?
Ei. Ei. Kellas me tota... Tommosia sais siitä. Tarkoittaaks tää lampaan vuolia saa tosta? Mitäs tästä saa? Tästä on tommosia vuolipalloja. Okei, pannaan semmonen. Mennyt palloja, mitä se sitä ei. Ei oo, ei. Missä sitä on tossa? Jopa mä saan täältä jotain. Tänne, no niin, kävelessä aika pitkä matka kävelet on. Tossa joku parkitsemistyökalu, mitä tää on? Se on jonkun Lourin. Mikähän toi on? Lourin. Nyt ei saa. Nyt vaatii. Tuon saisi 9 levelissä. Joo. Niin. Mikäs tää olisi? Mä laitan tuon tämmönen. 49.018 residenssiä. Vauteliasta 6 residenssiä. Suomalaiset liittyy tämmöiseen 1 residenssiä. No, mites tää notipokki? Saanko tosta vedestä, ei me saada sitä. Tosta oliks se tota... Se on 14 pelaajasta yksinäkin saa. Tuossa on 52. Mikäs täällä on? Täällä on ketään. On se yksi resenssi. Tai ketään. Se on yksi pelaaja. Mistäs mä saan saluuna? Eikö täällä ole saluunaa? Onks vaihdu? Ei. Samalle meneret. Nyt näytän kyliä. Mä menen tohon kylään, jos ei ole yksi asukki. Mistä pääsee? Yksi residenssi. Siltaa. Se voisi saada sama kalastamiset kuin käyn itse. No jos me noita parkitsemisjuttuja haetaan vielä tota. Kai niin otetaan vielä lisää, jos me saadaaksemme siitä. Mistä me saatais niinku jossain voi olla joku. Mikä tää on? Porkki. Tää täältä. Missäkin se? Mitä on? Mikä se on? Porkki. Inventaro. Kukkulattu. 20 leveliä on päivässä. Täällä on kauppa. Paljon mulla on rahaa. Tai tuolla mulla on rahaa tämä 594. Eli täältä voi ostaa erilaisia tavaroita. Ahaa. Onko tää mitään asetta? Tuossa on jousi. Mistä tästä pystyy siihen? Ei tässä varmaan ole enempää. Hevonen maksaa 8500. Ei pysty ihan hevon mustankille ostamaan. Mitäs tuolla? Mitä saa kuin kultarahoja? Näitäkään ei pysty ostamaan. Kaikki on kuulaa, onko mulla yhtään kuulaa. Mä en tommosia juttuja.
Ja periaatteessa muuta mahdollisuutta ostaa kuin toi tosta. Yli 8500 maksaa tota mustavia. Joo, tässä olisi jousi 6500. Kengät maksaa 45. Vai mitäs mulla on tilanne? No niin, kengäthän mulla on. Toi hevonen voisi olla aika kätevä. Se varmaan nopeuttaa kävelemistä. Joo, pitää varmaan kaivaa. Että saaks tästä niinku aina kun mä tein näinkin, niin se on nyt tein vaikka tästä, niin startataan tätä tästä. Saan nyt tästä, vai pitäis mun sitten myydä näitä johonkin tavallaan. Saadaks se lisää rahaa? Vai miten tässä on idea? Noin tuli jotain rahaa. Oli siis 601 antoa. Olisiko se parempi mennä tonne KHV:tä vai Sanomalehti vai? Lapuotaus on miinus 13. Otetaan 3. Tossa olisi aika hyvä tuottamaan. Mennään se sinne. Käyköön se sinne takaisin. Katsotaan mitä siitä saa. Katsotaan mitä se saa sitten se. Mikäs to... Mikäs se vaipi? 13 sekuntia ensin aika. Se häätyy ihan mukavasti. 609. Sitten saa sen 8. Käy toimisi. En tiedä yhtään. Tässä olisi nyt 8 leveliä näkin päästä tuossa kortti vai. 8 leveliä, mikä toi on? Vapaa joku. Joo. Pelaa peliä. Mites tuli? Minkä haluan ottaa? Mitä? Okei. Okay. Aha. En ymmärrä mitään. Ei voi pelata, pelmästi pelaa, mitäs nää? Maksaa ne, että no way, mulla rahaa. Orak, ei ollut rahaa, 21 tommoista on. Ilmeisesti en pysty ostamaan. Mitäs tää on? Mä sinne takaisin sit kauppaan, onks tää joku... Täällä on hevonen, mulla ei ole vieläkään sitä mustankia. Rahaa, mitäs tää? Maksin 3, kun työssä. Ja sinne tänne on. Mistä mä saan myyä tavaroita? Mä vaan saan mistä myytä. No ei tää ole. Mitäs näet voi myydä? Mä en yhtään. Mä voisin... Mä saan muuta kuin keräämään töitä tehtävä. Mä
Mä katsoin, saas kukaan vastaan jonkin. Joo, mä tarvitsen rahaa, että mä saisin hevosin. Ja toi. Harttu. Ei mikään helppo. Hevonen olisi hyvä olla. Ei tullut siitäkään sitä mitään. Miten on tässä? Yhdeksän levelissä saisi noin. Mennä nyt tekee vaikka noita. Mitä nää on? Pacific. Kun olisi Pacific Porch. Misaki. Tai ripoittaa. Leveli 10 aukeaa tommoinen. Toi aukeaa 20. No en tiiä. Toi nukkuu. Älä nuku. Tee vaikka polipot tulee. Älä nuku. Tää puuttuu vähän paljon, jos on 67% kerätty tosta. Saako se teidän ominaisuuksia? Se olisi hevonen, niin saisi tulla hevonen. Tai en tiedä palkkaa. Nythän se tulee, että toi kolikkohan on hyvä. Tämä on tehnyt lisää kolikkoja. Jos se noin paljon kerran antaa. Mä saan noin kolikoiden tuottamaan. 15% kolikoilla aika hyvin. 633. Vähän päätä. Ja jos leveli. Se toi 6 lisää. Tehdään vaan kolikoja koko ajan, koska ne täyttää olla. Ja tehdään. 3 kilpoa lisää. Ai varkot, se on tänne. Idea. Motivaatio. Niin, ai siinä voi laittaa sitten, jos mä haluan 4, niin mä voisin taittaa sen minuutiksi tekemään. Niin. Kerralla. Pitäis mä aina kääntää. Mä laitan tuokkaan, jos pystyis. Tarkoittaako toi sitä, että jos mä nyt haluan esimerkiksi tehdä tässä vaikka näitä. Mä voin laittaa sen tästä 4 tällaista, onko se niin minuutin töissä vai mitä se tarkoittaa se 4? Onko se peräkkäin nyt niin kuin 4 kertaa töissä tuolla? Samalla, että se tekee 4 minuuttia töitä. Siis 1 minuutin tarkoitti. Sehän on helpottaisi mun paljon, kun mä katsin, että hei, se nyt nousi uuteen. Se on hyvä, jos sä tekee tolleen, niin mun ei tarvitse itse tehdä. Siinä säästyy hitsistä aikaa. Samalla tulee pisteet tonne, jos mä saisin tuon levelin, niin tuon nousemaan tosta. Nousi vähän, nosti taas sinne. Hiljalleen. Jos mä saisin 8 leveliä, niin nostaako toi healthia sitten samaa mun healthia arvoa, samaa energiaa täyttyy. Energia on elixir. Ei yhtään energiaa. Rahoja on 663, mutta olisi enemmän rahaa. Se ei anna mulle yhtään dollareita. Tulihan sieltä vähän rahaa lisää. Ei se anta mulle yhtään. Otetaan vaikkaan. Tuommoista, onko pari. Tartetaan nyt sanalaistia 30%. Sanalaistia. Onks tää tälleen, että tän hävos periaatteessa. Tossa on tommoset ja tossa on tommoset. Mites mä lisääntyyks mulla joku tavara tuo sitten? Joo, eikä mikään tuntuu lisääntyä.
kahvia 15. Kannuksia, teräs niitä. Teräs niitä on, jos antaa niitä. 685. Mä olisin, eikö anna kuin yhden vaan, pitäisikö ne yksitellä niitä. Voi kannuksia. Ja tuo on tuommoinen kettinki. Kuusi, yhdeksän, yksi ihan tuli kyllä. Kaks, noin. Ei tule yhtään lisää kannuksia. Ei ole mitään hyötyä. No ei tommosia, no ei paljon ole tommosia. No sama kuin noin. Mennäänkö sitten joku muu vuokkeista? Mites täältä saisi pussuja? Kolikoja. Niin on vampoja. Sikoja. Niitä on 6. Tommosia, tommosia. Mites mulla täällä oli? Täällä on noita. Näitä on 1. Tänne saisi lisää, mistä lopulta. Hampaa. Tästä toi oli suukia 2, mistä näitä on. Tehdään tommosia pari. Tuo yksi niitä, mitäs tupakkaa? Joo, en tiedä. Mikähän toi? No, se on jotenkin muu yksi noita. Mitähän tämmöset niinku... Inventori. Tämmönenkin, workki. Workki on tämmönen. Mikä näyttää murkki? Mikä tuo ekuimentti alkaa? Ei tuu nyt niinku ihan kummaa. Tästä se oli tässä. Tosta tuonne. Ekuimentti vielä nimeltä. Ai niin noin nää. Joo. Nyt mä näytetään. Näistä noin 12. Sitten otetaan. Hävissä te. Tuo se on lisää jotain. Kyllä on kaksi liian, näin paljon. Mitäänkö näin paljon? Joo, en tiedä mistä sais. Nyt yritän tienaa. Tässä pitäisi nyt yrittää tienaa toi se raha, millä saisi ostaa se hevosen. Koska se hevonen voisi nopeuttaa tuo kulkemismatkan tekoa. Olisiko hevosesta hyötyä? Pitäisi seistä paikallaan. Jää toi on tuon savuna. Tuon tämmöisessä. Pääsikin tuo sinne sanne toi on. Tää on tää, missä on näin peusen. Se on 8500 hevosen. Joo, se on tommonen tosta V1. Tossa on tommonen jousi. Tossa olis tommonen jousi. Myssy,
Myssy selkeä. Pannaan se pois. Nelkaan. Nyt mulla on 5. Ja sit nää on sun kalajuttuja. Trouttia. Mennään vaikka miljoonaa. Onko se semmonen, että kun sinne kävelee, se kävelee sinne kalajuttuun, niin se saa sitten ruokaa. Nostaako se mun energiaa, kun mulla on 66 energiaa, nostaako se sitten se kala. Kala jotenkin mulla lisää energiaa, kun syön kalaa. Nostaako se tätä energiaa? Se on jotain kalajuttuja. Onkin kalajuttuja. Nostaa. Ei nostaa yhtään energiaa. Milläs mä saan sitten? Pitäis mun vielä tota... Pitäis nyt oikein muuta keksiä, että mitä nää sitten näillä on. Skill, Verbok. M. Tämähän innokkuestikirja on. Mikäs tää? Se on joku kuestikirja, en tiedä mikä. Tämmönen löystyy. Mikäs tää on? General. Kuesti. Miten? Tää on ihme paikka. Mikäs täällä on joku juttu? Musta saa jotain pisteitä. Traveli. Money. Kuesti selväisiä juttuja. Mitäs? Mulla on täynnä. Versus. Tästä ihmistä otetaan. Ja toi. Toi. Ja se aukeaa sitä 30 reversiä. No, missä se nukkuja on? Meneskö? Siis kalastaminen kai auttaa. Otetaan taas niitä kaksi. Ajattelin, että se söis nyt, jos mä laitan tänne, mutta se ei saa antaa. Ei, ei. Vau, pääsin level 8. Hunter tupe pois. Mitä se antaa? 3 kills pois. Ja nyt täytyy ruuat. Regard. Ventse. Mitä noita? Hunting. Joku Turkrave. Prospeting. Ei harmaan saamista. Jotain se antoi, jostain mistä se, mitä se antoi? Tuonne ainakaan pääsee jälkeen. Tuolla joku puu, saanko mä tuon puun nyt? No en saanut. Siinä kuitenkin tuollainen puu. Ei ole yhtään parantunut. Ei tule mitään uutta tuonne. Siinä on sen samat. Samat on vieläkin. Onko tää mitään uudenlaisia? Tuolla on kuusi. Tommoisen pääsee. Taapeli taas sitten sinne. Tämähän on pitkä matka. Se on tyypillinen pitkä kävelymatka. Siellä on joku uusi tullut. Tää ei yhtään nyt pääse. 2-1 peli.
nyt. Tossa joku just, mistä se sai jotain uutta. Mä katkoo siitä, miten syy vähän. Vähän. Joku ihme juttu tuli. Ollaan 8 levelistä. 10 leveliä saisi jotain auki. Ja vielä käsit hevosta. Se maksaa niin kahden. Paljon se antaa. Antaa. Tosta. Niin, kokeillaan sitä. Sitten saa jonkunlaisen... Jonkun hammerin sit saa, jos saa. Mitäks tää täyteen saa ensiks vaikeeksi? On noin 4 siitä. Joku juttu sit saa. Tai hammasanta. Joo, en tiedä yhtään. Mikäs siinä oli se toinen siinä? Toi tonne ja... Toi tonne ja täys lämpö. Ei tota. Vaan tämä. 8500 pitäisi saada tuommoinen. Nopeus nousee 75%. Level 1 hevonen. Pääsi hivakkaan 200. Niin kyllä alkaa mennä. 800 pitää tienaa, että saa sen hevosen. Se on mun tavoite. Hevonen olisi tavoite saada. Viime peli. Mitä me voi syödä? Sitten mä ymmärrän. Miten laitetaan? Että se voisi nopostua. Tämmöisiä. Mitä? Menikö siitä? Jos mä painan jostain tällaista. Se hävisi yksi puuilla. Tää mihin se hävisi? Mikä tää on? Skilli. Hevosen kenkä. Mobile. Avaa skill. Skill. Karisma. Mikähän tää? Tossa on 3 jotain, saa lisää laittaa. Ja pois 10. Kaikki ykköset.
Okei. Okay. Se teki. Vahvistui jotenkin kaikki ykköseen. Vahvisti jotain. En tiedä mitä. Mitä tapahtui? Mitä tämä saa sitten? Nyt ei pysty taittamaan näin ykkösestä. Kova 21. Mitä sitä? Tuossa painoi, että kaikki tuli ykköseen. Näin. No joo, tää olla, en tiedä mitä. Tommosia saadaan ainakin lisää. Mitähän se nyt tekee? Ei nyt seisellä. Mitä päivityksiä tehdä? Eli tänne. Ei nyt tehdä. Joo, sieltä siitä tulee. Poikos, nyt ollaan kuvattu. Oho, siellä oli just satti. Savuun 2, mitäs paljon se on kuvattu? Oo, 40 minuuttia jo. Aika kuluu. Mikä tää on? Tää oli tää, tällä on. Mikähän toinen? Ei. Pois tee. 8500, mutta vielä tota noin. Selli. Mitä? Niinpä. Yes. Saanko paljon tästä saa? Kunkuser. Miten saa mitään? Oho, tuosta saa noin paljon. Sinne se meni. Olikohan se arvokas. Hoi joi, 2250 pistettä. Semmoisen myyn ihan halavalla. Ei olisi pitänyt myydä. Sinne meni myymään ton tommosen. Maksaa 2200. Oi itse, mä saan. Niin. Nyt jos se sitten antaa ostaa. Jes. Niin, mitäs me saatiin sitten. Ja nyt annaas tää sitten tästä siirtää. Tää tänne. Nyt meillä on hevonen. Eikä ole hyvä juttu. Ei ole myymää aleta. Meillä on hevonen nyt. Mitäs se tarkoittaa, jos meillä on hevonen? Jos me nyt mentäis vaikka, missäs me oltiin sitten? Me ollaan aika kaukana. Mennäis vaikka tota... Mennään vaikka tonne. Me tekee vaikka Viviaa hakemaan tuolta. Mennään, tartutaan se. Mitäs nyt tapahtuu? On vaan se menee hevosella. Katso, siellä se ratsastaa. Niin menee 75% nopeammin tonne. Siellä se konimi. Tulee nykimään, menee hevonessa. Kopotti, se menee kyllä. Se ratsastaa sieltä tonne, seuraa tonne paikkaan. Menee 75% nopeammin. Se oli hyvä homma. Noin matkat, välimatkat niin paljon pitkiä. Joo, tää täällä olemaan. Mennään vaikka tänne taas, missä me viimeksi oltiin yötä. Mennään vaikka pienestä tulisi.
Vaikka yksi tommonen. Sinne se menee hevosen kanssa. Hevonen matkaa 75% nopeammin, mutta mä en ymmärrä vieläkään, että on vähän tyhmä, kun myin sen jutun pois. Saa mitäs paljon enemmän nyt. Mä levelin nousin. Kahdeksan. En tiedä, antaako sitä yhtään enemmän. Olis mä äsken 6, kun mä sanoin. Kokeillaan ne toinen. Antaako se enemmän, kun se leveli nousi. Se enemmän paremmin. Onkaan tuo tunnis paranee 12. On aika helppi loppumaan. Mikä mä saan sit sitten? Mites täällä on? Tomotsakki. En tiedä niin. Kahvia vähän tonne naamaan. No se otti kahvit tonne. Olis toi semmonen mitä se käyttää varmaan. Tohon laittaa kahvit. Tuo on kahvia laittaa. Juoko se kahvia nyt sitten vai? Mikä se on? Siinä on tommonen. Siinä on joku tavara. En ymmärrä. Se kahvia taas tuo. Tuossa on. Maksaa kaikki liikaa. Joo, ei täytyy olla mitään. No joo, taitaa olla paras lopetella tähän päivästi. Päästään yksi taso ylöspäin. En ymmärrä tässä pelissä mitään, mutta tämmönen tää peli nyt on. Vieläkään ymmärrä mitään. No niin, mikähän toi kuoessi sitten. Voi se on tommonen. Se on joku paikka. No joo. Ai se onkin toi paikka tuosta, toi voestin paikka. Joo. Tää nää on nää viukko. Vorkki. Mikä on vork? Vorkki. Se antaa kympin toi sika. Ai toi paljonko se antaa rahaa mulle. Sika antaa kympin palkkaa. Tosta saa, tosta tupakasta saa 13. 13 sana. Tuon saa vihreästä 12. Mitä Niki tuottaa mulle rahana? 13. Se varmaan tuo levelikin vaikuttaa mulle leveli. Sokeri, sugar. Se on 12. Entä? Täällä on ihminen. En tiedä, joku varkki on joku juttu. No, semmosia niitä on. Me jätetään tonne taas yöksi samaa paikkaa tuohon joerantaan, nukkuu kun morukka kulkee täältä. Ohi meitistä saadaan vaan rauhassa. Siinä on 809 pelaajaa on täällä. Tää onkin hyvä paikka olla tässä, 809 nukkuu tässä meidän kanssa. Tää on täältä yksin olla siellä, kukaan ei uskalla hyökätä, kun siinä on 809 tyyppiä. Sä saat varmaan, jos tuossa painaa, niin saa kaikki. Mitäs tapahtuu tuossa painaa? Sitten saa listan sitten niistä 809 tyypistä, ketkä tässä ovat yötä. Näitä on 809 tyyppiä tässä. Tässä on lista niistä. Me ollaan siinä yksi niistä. Hyvä paikka nukkua, kun on niin pitkä lista. Kukaan jaksaa itseä meikäläistä. Ei löydä sieltä. Jos yksin nukkuja joku
yksi joku, täällä on varmaan sitten 31 tyyppiä, tuolla 9. Tuo 28, joo. Tossakin sillalla nukkuu 387 tyyppiä yötä. Niin veneessä on 9 vaan. Tuo kannattaa olla, toi on aika hyvä paikka toi, toi tuolla. 66, noihin ei pääse niin nopeasti. Tuollakin on 293. Täällä Hiljapellossa. All right. Joo, eiköhän se ole siinä sitten. Vesti, tämä oli siitä. Vesti kolmasosa. 804 videon numeroja. Eilen piti ilmestyä, tänään ilmestyä. Tämmöstä mentiin yksi taso eteenpäin. Joten seuraava kerralla taas joskus tulevaisuudessa lisää. Kiitos seurasta ja näkemiin.